Huomenna on Suomessa täydellinen auringon pimeys. Se alkaa noin kello 11, kestää vähän yli yhteen ja on parhaimmillaan hieman puolen päivän jälkeen. Tämä on spesiaali juttu, koska auringon pimeys on täydellisenä Suomessa seuraavan kerran vasta vuonna 2126. Auringon pimeystä voi tosi hetkellisesti katsoa tarpeeksi tumman hitsauslasin taikka erityisten auringon pimeyslasien läpi, mutta niitä auringon pimeyslaseja ei ole enää saatavilla. Yksi turvallinen tapa seurata auringon pimeystä on pahvilaatikosta. Auringon pimeyslaatikkoa varten tarvitset ison pahvilaatikon, foliota, teippiä tai liimaa, sakset, kartongin ja neuvan. Kun lähdet rakentamaan laatikkoa, leikkaa ensin sen pisin sivu auki. Kun olet leikannut laatikon pitkän sivun irti, leikkaa sen lyhyen sivun päätyyn noin 10x10 cm kokoinen reikä ja peitä se foliolla. Seuraavaksi ota neula ja pistä se folion läpi. Seuraavaksi laita foliopuolen vastakkaiselle puolelle iso kartonkipalanen. Katselulaatikko eli kamera obscura toimii niin, että aurinko heijastuu folion läpi vastapäätä olevalle kartongille. Ja tämä voi turvallisesti katsella vaikkapa täältä laatikon sisällä. Tällaista on tieteen ihmeellinen maailma.